Oh my god. Go spin your body. Ai niin, me ollaan nyt tällä kiinni toisissamme. Voi ei. Tämä mun pyöriminen ei oikein onnistunut. Mä otan tämän mukaan näin. Oh-oh. Onkohan tää kauhean liukasta? Ah, oh my god! Oh no! It was trap. Olet vihdoin täällä. Ah, jotenkin omituista vaan, kun tässä ei tarvi toista kättä ollenkaan. Ah. Rap. Tää Inavera on kyllä more accurate, tiedätkö? Mites? Sit sä svengaat sinne. Noin. Sit mä... Oh! Miksi tää haluu keskustella? Meillä on tässä vaarallinen tilanne kesken. Oi! Mitä hitto? Hieno sitten. Mä en liikkunut yhtään. Mitä yhtään liikkunut? Mun mielestä on vähän ehkä... Aha. Helpompaa itse asiassa melkein, tiedätkö, hiirellä. Miksiköhän tää sanoo, että ohjaimella on helpompaa? Joo, koska siis kun mä mietin, että sillä on joskus... aurinko. Aurinko. Kun mä testasin. Niin mun mielestä se oli silloin helpompaa. Eikä näin tällaista, kun tää liikkuminen on niin tällaista hassu. Ah. Vedä mut ylös. Niu. Ympäri lattioita vaan. Itse mun ääni kuulostaa kyllä tämmöseltä raakkumiselta tänään. Danger ahead. No. Niu. Hyvä, vedä. Challenge. Eteenpäin vaan. No kun tää kuvakulma ei vaihdu. Oh my goodness! Mä menin vähän liian täytsiin. Ja kun toi sun hahmo sanois, älä! Älä! Ui. Oh my god. Meikö sä vai mä? Sä... ihan sama. Mä voin mennä. Hyvä. Mitä sä teet? Mä en ollu... kun mä en ollukaan siinä kiinni. Sä vaan seisoi siinä päällä. Nyt pidä mieltä hengissä. Siellä on tähti. Mutta ei kai sitä haeta. Ei, mä olin... Et kumpi jalka mulla? Onks mulla jalkoja? No, laita sun jalka siihen. Miks et sä vaan surfaa ylöspäin? No ku... Mun piti varmistaa. Aha, munkin piti varmaan liikkua. Joo. Oh, jee! Jee! Nyt mennään! Mitäs haluttaa ja kumpaa? Ui, mihin sä tipuit? Tiiä, mä olin hetkessä, mä luulin, että tipuin rotkoon. Mitäs tää toimii? Näin. Nouse sieltä. Hyvällä jalalla. You spin me leg. Juuu. Eiks mä oteta kolikoin? Mulla vauhti päälle. Mitä mä tehdään näille edes?
Ai. Törmättiin. Botit törmäsivät. Ai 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 ai. Nyt mennä. Aa. Tule tule tule. Väärä jalka. Okei. Okay, okei. Okay. Jos mä tiput. Älä nyt heilu. Älä heilu. Pysy paikalla. Niin, mutta niin et sä voi, et sä... Voit. Tipu vaan. Hyvä. Sit meidän täytyy mennä sillä lengata tosta toiset puolelta. Joo. Toisen. Sillä Unravel 2-tyyli. Älä... No niin, hämmentävä. En mä tää toisen mukana, ettei yhtään mitään, oi, jos ei oo mitään tekstejä tai jotain. Kävele vaan. Onks vaikee täski? Joo, pystyt sä? Aivot on nurinkuri. Tules nyt. Mut ylös! Auta ylös! No. Pitääks mun olla tälleen lötkö? Oho! Noin. Sit svengaat siihen. Sit mä tuun alas! Ja sit nopee, mä svengaan nopee, siihen. Nopee! En mä yltä! Ois täytyy tehdä tosi nopea. We have to be faster. Faster! Noin. Hurry, you shall do! Hurry! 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 No kyllä mä vaan. Oho. Onks niinku hurry vai niinku Harry? Niinku Potter. Harry! Harry. Kato. Se on nukkuva kissa. Oho. Mä vaan kato maisemiin. Niin se Lydone. Nyt nopee meet. Hyvä. Ei. Mitä kiinni? Lipsahdin. Oho! Mikä hiton aloittamiskohta toi oli? Eikö se pup? Ah, tää on kissa. Ihan selkeä kissa. Ah, tiputtaudu. Mene Harry! I tried so hard. Nyt Harry! Harry! Ei. Miksi sä pitänyt kiinni? No kun en päässyt pitää kiinni. Mulla on vauhti kesken. Vauhti. Minä tunnen lepelo. Tuleeko hän niinku uudelleen ollenkaan? Tuleeko hän? Hyvä! Nyt hyppä alas! Hyppä alas! Hurry! Hold on! Mistä mä pidän kiinni? Okei, okay, I'm here. Miks tää ei päästä irti? Go, Harry! Harry, go! Go, Harry! Harry! Go! Ylös, ylös! Aja, aja! Aja, aja! Aja, aja! Aja, aja! Ei nää hajoa. Kuus, kaks. Oh my god, Harry. Harry! Harry, why are all there like this? Aha. Miksei mä pulla? Eikö sä teet jotain backflippejä? Väärin. Hurry! Hurry! Ei! Mun on sininen! Pekoni aktivoita. Hyvä Pekoni! Pekoni saaren valtias. Wahoo. Excellent work, Hurry!
Harry. Kumpi meistä on se Harry? En tiedä. Haitta raindroppi. Tuo. No mä se, me ollaan oltu jo raindropissa. Nyt me palataan sinne. Nyt mä osaan kävellä sentään. Joo, jogurtia tässä. Jotain hedelmästä. Minä tykkään musiikasta. Minä tykkään mansikasta. Kuinka paljon teki se? Hän toi meille. Mitä se on? Jogurtista on hedelmää. Paulan paperit tai pyhkiät paperit. Tule. Ette jää jälkeen. Sun pitää grabata se toinen. No. Nyt sä sahaat. Right. Left. Right. Avattiin ovi, kun me sahattiin. Jee! Lautaa. Si. Mä pidän kiinni. Ti. Tossi tute collector. Hallo. Tälleen. Ei tää krappaa sinne. Noin, hyvä. Nyt se opetti meidät sahaamaan ja tossaamaan. Meidän täytyy varmaan käyttää meidän yhdistynyttä voimaa. Täytyy, sit me tarvitaan sut toiseksi. Ottaa toi tosta vierestä, ehkä. Aa, joo. Eli pidät sitä vähän niinku itselläs. Joo. I need your help. Aita, kun mä koitan päästä irti. Mut kun tää niin haluu sahata. Näyttää ihan joltain hassuväriseltä banaanilta. Niin vähän näyttää. No sit kun se on sul kiinni. Näin. Lensin itse roskiin. I'm ready here. I think you're not ready there. Vitsi, kun mä unohdan, että kumpi jalka mulla on maassa. Haijaa! Noni. Sit nappat sen. Päästät sen tällä puolella irti. Hehe, hienosti heitetty. Eikö päästä irti? Onko lähdössä kissa? Päästä irti! Ei! Apua oikeesti, miksi se... Auttakaa! No, lennä sillä ja tiputtaudu saman tien siitä, niin... Minä odotan täällä. Ei rotkoa kyllä. Tulehan sieltä nyt vekkuli vallata. Hui, ne ovet meni kiinni. Olen valmis. No, mun toinen jalka ei nouse. Pääset sä sieltä? Niin sä eksyit. Puhu jumies. Okei. Okay. Oho. Se olisi pitänyt tiputtaa siihen. Joo. Niin varmaan meidän pitää heittää ne silleen niinku ristiin. Pitääkö? Joo. Jee! Nee! Bibabuba! Bibuba. Hops. Sulta eli sä oot pystysuunnat ja mä oon vaakasuunnat. Okei, sit käännät sinne toiseen. Ja sit käännät sen toiseen. Wow! Jee! Jaha. Sun pitää se niinku mulle antaa se. Ole hyvä. Sä et päästä nyrti. Ai niin. Ai niin.
Eihän se mennyt sinne päälle. Mä olin helikopteri. Mä en ole kauhean hyvä heittämään asioita. Etkä ottaa kiinni. Niin kun mä päästin mun toisen jalan. Näin mä. Noin. Juhuu! Eikä. Ota tästä. Miks et sä heittänyt sitä sinne? Siellä on vielä kolmaskin rata. Hyvin kamala. Joo, voi ei. Sirti! Mä vaan pidin, että sä heitä sitä liian aikasin. Tässä on sulle! Jee! 2-7, olipa hyvä. Oho. Aika traagisia ollaan kyllä. Mut hei, sehän meni hyvää aikaa. Sehän meni hyvää aikaa. Yeah.